Tuossa on rantakäärme. Ihan edessä. Kato tuossa. No niin, vaarattomia. Joo, nää on täysin vaarattomia. Mitään myrkkyä. Ja suojeltuja myöskin. Se on mun lapsi tuolla kohta uimassa näemme. Noin yhden kerran. Tuolla on jaakelma. Kun se on silta, niin siellä on jaakelma jo. Ai joo. Näitä. Vaan näitä kahden. Aa, täytyy käydäkin se. En mä tiedä, onko se nyt, mutta viimekä se on. Ai joo. Just näitä samoin. Tarkkaan täytyy olla, kun se on tätä heinettä, missä menee sieltä. Ei näin hyvin näkynyt. Ei isompi. Kumpeet ei ole siellä vielä. Это русалка. Это двух когда-то русалка? Конечно. Много русалка. Ну, она с наушниками, да? Или с ними голосом?